No moikka. Moi. Sinä olet suorittamassa meillä Ylä-Savon ammattiopistolla johtamisen erikoisammattitutkintoa. Niin voitko vähän kertoa omista taustoistasi? Kuka olet ja mitä teet? Joo, eli Karvos on Pekka ja yritys on Olvi Oyj ja toimin koordinaattorina tuotannon esiasteella siellä. Ja on ollut esimies töissä siellä 2010 vuodesta asti. Okei. Okay. Ja hieno taustaa, niin jalkaavuin Olville 95 kesätöissä. Okei. Okay. Ammattikoulun oheilla kävin myös iltatöissä täällä ja joo. Kävin sitten kokeilemassa puu- ja betonisektoria myös, pienet pätkät, mutta 2001 vuodesta asti on ollut yhtäjaksoisesti Olvin sisällä töissä. Okei, okay. Joo. No mikä sai sinut hakeutumaan tämmöiseen 1,5 vuotta kestävään johtamiskoulutusohjelmaan? Joo. Eletään jatkuvassa muutoksen virrassa ja joo, esimiestaidot korostuu päivittäin ja tarve on kovaa. En ole käynyt semmoista pitkäkestoista johtajakoulutusta ollenkaan, että ainoastaan työnantajajärjestelmiä ja täsmäkoulutuksia. Okay. Eli syynä on, että saadaan siihen päivittäiseen johtamiseen niitä työkaluja. Aivan. Ihmisten kanssa tekemisissä kyllä ollaan, niin työkaluja tarvitaan. Jääkö sulla mieleen, että meillä on ollut semmoinen reippaat 10 koulutuspäivää tähän mennessä, niin jääkö jotakin koulutuspäiviä mieleen erityisesti matkan varrelta? Koulutuspäivät on ollut loistavia, mukava ja tosi nopeasti on mennyt ne päivät, että paljon on saanut niitä työkaluja. Yleistasolla asioita käsitellään, mutta niitä täytyy soveltaa sinne meidän omaan työhön. Joo. Mutta päällimmäiseksi nostasin sieltä sen insight-päivät. Insightsin, okei. Okay. Kyllä, joo. Että aivan loistavaa. Työkalu on päivittäisen johtamisen, niin kuin erilaisuuden johtamisen ja itsensä johtamisen. Aivan, että jotakin uutta oivalsit johtamisesta ja itsestä. Kyllä. No niin, kyllä, tosi kiva kuulla sitten. No pystytkö sanomaan konkreettisesti, että niin kuin tämän 9 kuukauden aikana, niin minkälaista hyötyä olet voinut, mitä olet saanut, mitä olet voinut arkeen jo viedä täältä? No kyllä se henkilöstöjohtamisen puolelle on tullut niitä hyviä työkaluja, eli joo, mitä on jo käyttänyt sitten ja viitaten äskeiseen insightiin, niin sieltä tullut niitä hyviä palasia ja ymmärrystä siihen johtamiseen. Aivan, että kun ihmiset on erilaisia, niin mitä se arjen johtamisessa tarkoittaa. Kyllä. No tähän johtamisen erikoisammattitutkintoon liittyy myös toimintasuunnitelman laadinta. Mm. Olet sellaisen tehnyt jo. Mitäs se prosessi sulle antoi? Toimintasuunnitelman laadinta oli mielenkiintoinen, sopiva, haastava. Joo. Ja se, että SWOT-analyysin rakentaminen antoi kyllä tosi hyvät työkalut nyt siihen meidän päivittäiseen tekemiseen sinne, niin kuin nyt ja sitten jatkossa myös. Että joo. Teittekö te SWOTin tekö yksin tai jollakin tiimillä? Kuinka sen? Pääsääntöisesti tein yksin, totta kai omaa henkilöstöä hyödyntäen. Joo. Niitä näkökulmia myös sieltä suunnasta. Joo. Saadaan paljon kattavampi sitä. Joo. Ok. No tässä meissä johtamisen erikoisammattitutkinnossa meillä on omia opettajia siellä kouluttamassa ja sitten ulkopuolisia konsultteja. Niin onko vastannut sitä, mitä olet odottanut? No kyllä on vastannut ja niin kuin on saanut enemmän, mitä odotin. Joo. Että, tosi päteviä kouluttajia on ollut ja se, mikä siinä on parasta, niin se erilaisuus siinä meidän ryhmässä. No sitä mä halusinkin just kokea, että kuinka sä olet sen ryhmän kokenut. Elikkä kun meitä on eri toimialoilta, niin tosi ihan jokainen on eri toimialalta periaatteessa, niin ne näkökulmat on niin valtavan erilaiset. Joo. Ja rakentavia keskusteluja. Niin. Tosi hyvä. Et siinä kun joku tulee jostakin niin vanhustenhuollosta, taikka sitten toinen tulee ravintolapalveluista, isommista ja pienemmistä organisaatioista, niin sitä ilmeisesti pystyy aika hyvin nappaamaan sitten siihen omaan arkeen. Kyllä, eli sieltä saa niitä vinkkejä niin siihen omaan työhön. Niin. Tosi hyvästi. Ja sitten mä aina kuulen teidän ryhmästä niitä naurun helähdyksiä kanssa. Joo, kyllä. Että ei ole tylsiä päiviä ollut. Joo, no se on ollut tosi tärkeää sitten. No niin minkälaisia odotuksia sulla vielä on, että valmistuminen on noin 1,5 vuoden päästä, niin mitä vielä odotat jatkolta? Toivotaan, että koulutuspäivät on yhtä antoisia, että sieltä saa tosi paljon niitä hyviä juttuja ja toivotaan sitten, että voimavarat riittää itsellä myös suorittamisen loppuun. Joo. Kyllä. Kiitos. Kiitos.